Tää on varmaa, mä voin lähteä vetää. No niin, hei kaikki YouTube, tämä ei tule YouTubeen, mutta silti sanon hei kaikki YouTube. Joo, mä laitan vaan rekordin päälle. On rekordit päällä ja 360 astukset ruumiin läpi. Ja siitä toinen! Ja mä kuolin. Äläs nyt hevostele siellä. En mä hevostele, mä sain kaksi tappua sun. Ei mulla ihan sikana. Huh. Maitomies, on aika maitomies. Ei, oteta MP hemmaa. Emmeliä. Voitaks mun hienot näpytykset, kun mä oon niin pro MLG pelaa. Niin, hei, tiettäks mikä on taloudellisin ajon... Tasa kysyt tätä! Periaate. No mut siis, mä sen oikein vasta isojen vaihteiden käyttö. No niin kai, mut jos laitat jonkun vittu... vanhan auton, laitat kutos vai? Mikä ikinä vaihekkaan siinä mopos. Niin, mopossa. Niin, käytä mo. Käy noin, kun laitat. Jos ei oo oikein joku tuliteren mapo, ei se siitä kiihin mihinkään. Paitsi käytän kaupunkia, jossa kutos vaihdetta, koska se on taloudellista. Joo, mä lykin sitä tota aina, se on kaikki niin. Jos mä laitan nyt vapaa ja me mennään Hesan keskusta, että 80. Mun mopo menee 4-5. Mimmäpä menee 200, kun mä vähän vititän sinne. Ja sit mä ajan sillä Helsingin keskustassa, eikä kukaan sano mitään. Mun mopo-auto menee yli valonvoimaa. Itse tää on läppä, kaveri. Oikeesti. Mut siis hyvällä tavalla läppä. Hyvällä tavalla läppä. Älkää viekö minun aatani. Puhulla tavalla läppää, ei oo sit taas. Mut sulla on ihan sikasiisti pedo. Pedari, kiva, joo. Leda. Älä kiusa pienempi. Niin heti vedetään, että älä kiusa pienempi, mut sit kun kiusataan isompi, se on kallekin. En miehe vielä kehuina. Niin, pedofiiliks. Täällä kun on imarreltu tai jotain. Käyt mä pedofiiliks. Voisin ottaa kohtina jo suutinkin. Voi joo. Sulla on ainutlaatuinen maku. Puhko täällä on vaan jotain burdoja. Nyt pois minun näköpiiristäni. Hyvä Matti. Ivelmora. Hyvä Matti taho. No, kerro syvimmät huolesi. Tuo haukutaan alkoholiin. Huomasin itsekin. Se on hauskaa, koska se voi nauraa. Se on hauskaa, koska se on tosiasia. Sillä voi nauraa. Sinä sun mä juo. Mikä on kärkikolmio? Kärkikolmio? Se on se kolmio. Kärkikolmio on takaa vasemmalla. No se on se kolmio. Kolmio. Kolmio mikä on kärjellä. Kärkialas. Kärkikolmio, missä on tervät kulmat. Ketä mä väistän? Oikeut tuli vasemmalta vai molemmista suunnista? Molemmista suunnista. Ai siis oliks et kumpaa, mihin väistän? Laita siihen, että on muilla kolmioita. Oletko sä väistelet kolmioita? Se on ainoa oikea tapa väistellä. Kumpaa suuntaan väistät? Oikealle, vasemmalle vai kumpaakin? Vai kumpaa suuntaan sä väistät? Siis, mikä tää kysymys on? Joku hyökkää sun päälle vai? Mä sanon ketä väistät? Mopu ajaa päältäsi. Edessäsi on kärkikolmio. Minne suuntaan hyppäät? Nykyajan aloittaa. Kumpaankin suuntaan! Ripeydy kahtia ja hyppää näin kumpaankin suuntaan. Toi ei ollut hauska. Toi oli hyvin hauska. Okei, itse sanoinkin, mutta ainoahan mä olin, joka nauraa. Mitä vittua mies? Ei teki, mutta tää on. Oh! Yhtäkkiä viholliset... Oh, siellä on. Tule tänne. Täällä aatteks te... MB3. Eikö päpi? MB2. Ei kolori, onks sulla PF3? On, mut mä oon asennettuna. Koska mä formatoin koneeni tossa viikko sitten. Auttako nopeuteen paljon? No joo. Hyvä Jyrtsi, sä oot tosi hyvä pelaa, sait ton lipun tosi nopeesti. Mä oon ylpeä susta. Niin ois sun äitikin, jos se kannustais pelaamista. Miten toimit jouduttua se liikenneonnettomuuteen? Ai Jyrtsi vai? Ei Jyrtsi ollu onnettomuudessa. Laita sieltä pakeneet paikalta mahdollisimman nopeasti. Teille pitää tilanteen. Avasta tilanne. Ja etsi syyllisen mahdollisimman pian. Ei sitä aina viatonta, kiistä kaikki. Sano olapasi ulkomaalainen.
Kaikki niin. Pätevät. Se oli toi naapurin mora kylki. Mora ja sukunimi oli kylki. Okei. Okay. Täällä on vähän normaali sukunimi toi mora kylki. Joo, varmaan. Oi, doble. Aina kun Mia huuva. Ei, tää huuta vähän. Niitä ei puhuta enempää, olkaa hiljaa. Minä olen rauhallisuuden perikuva. Minä en huudu. Varsinkaan kuin naisten. Eikö mitä? Joku nukkuu sängyllä. Onks mies? No sit mä ainakin sanoin, että huu. Ei sulle joudut mies. Joudut soittaa äitille, et sä oot tullut siihen rahaa. Äidin nukkuu sängyllä. Mitä? Mitä? Mitä tapahtuu? Onks jotain hauskas, mä kysyn musiikin tunnillaan, musiikin opettaja, että minä vuonna keksittiin fankotti? No sä oot kertonut 500 eikä siitä. No mut en oo kertonut Colorhammerille. No mitä? Mitä sä kysyit? Koska keksittiin kaskalotti? Onko huono kysymys, mä kysyn musiikin tunnillaan ihan asiallisesti, asiallisella äänellä, että minä vuonna keksittiin fankotti, se soitin. Soitin, ei mikään se. Mitä te nyt ajattelet? Fankotti on hyvä soitin. Niin, mutta siis mitä hauskaa siinä on, kun puolet luokkaa rempe kaivan näin? Mä siellä nauroit vissi itse. No en naurannut puolet, mä olin ihan tosissaan. Ei, fakotit kannattaa aina ottaa tosissaan. Fakot ei oo naurun asia. Jos ihminen haluaa olla fakotti, niin se on fakotti. Joo, miksi ei jos pakko tehdä enää, mä näen joka päivä yhteen oliin. Sä oot rasisti. Mä oon roturealisti. Hyvä kommentti. Hei, katoit sä mun klipin? Ratcherin video, feministinen, mikä toi otsikko? Blanket. Katoit sä mun klipin tänne? Ei toi, katoit sä en. Et aittot muuten sen, Rantosen Smeeksin klipin, vaikka se ei nyt välttämättä otakaan sen. Kyllä se vaan odotas, niin mietin mikä se oli. Vai, viiri. Tää on kyllä niin random kommentaari, että juutalaisputkeen menee. Kyllä mä sen sain, mä en muista mikä klippi. Siis mitä? Mihin juutalaisputki? Se ei oo, niin mä muistan. YouTube, juutalaisputki. Jaaa. toi oli uusi tämä en kuullut kyllä. Hei, mä tulin tänne. Se on hauskaa, koska se on totta. Kyllä. Niin kattoks toi? Mä en kuulu, kun mutsi tuli jotain hypättyä. Katen. Olen otettu. Olen lopetettu. Mutta Pekka Luodeslampi on cool. Oliko kivaa siellä vitun ninja karate tanssii? Ei! Taas mua kohdeltiin epäoikeudenmukaisesti. Mä en ainakaan niinku tiettynyt siellä. En ainakaan niinku. Kerro lisää, mä haluan kuulla ton Janen. Edelleen mun nimi on Jane. Jos mä kerran sanon, että mä oikeastaan otan seuraava juna Kouvola ja tuun hirtäis palle. Oikeesti toi luulee, että mä sun Kouvola. No Kotka ja Kouvola sama asia. Ei. Mikä? Ole. Kotka ja Kouvola? Ei. Nehän on ihan lähekkäin. Jos sä oot Jane, niin saaks mä olla sun Tartsan? Sen takia mä en halua, että mä oon kuitenkin ääneksi. Joku oli kekannut jotenkin. No joo, vähän on nyt laten se onkin. No eiks, no kuule sinä tuu Jaaneks. Ja mä kuulen dubsteppi. Eikki. Onko sinä kutsuu Jaaniks? Ei Neino ne kuuntelee dubsteppiä, mitä? Ei kun Neino kuuntelee Iron Maiden. Juu, ääni lakaa niin pahasti, että se kuulostaa tähän dubsteppilta. Romaanilta. Skrillex Monster Bass. Vois mennä Skrillexin keikalle, kun kaverit tulee. Varmaan voitais varata ne liput jo pikkuhiljaa sinne, jos sinne huttas. Se ois aika coolia päästä elokuussa sinne. Niin. Onko se Sirkuksessa vai missä se on? Eikö se oli, Sirkuksessa oli eri keikka ja se oli tota Joko 18. Jaa, sinne mä menen. Sitten oli toi, sitten tulee tossa elokuun, se on aikaisemmin, se on kesällä heinäkuussa. Ei, Quadifeedi! Sitten tuo, se elokuussa on sitten festarit, sellaisen Sirku, me ei Sirkusfestarit, mutta se on Weekend-festivaalit. Sirkusfestivaalit. Tulee joku Red Drama ja se. Punaista draamaa siis. Mä me pelottiin paskasta, meidän ykkösellä on 50 tappaa. Vitti sä oot trulli jätkä oikeesti.